Sitten siirrytäänkin toiseen oppituntiin. Ja heti tällä toisella oppitunnilla me katsotaan nämä kirjanpidon kirjaukset. Eli miten tuo yhdenkertainen ja kahdenkertainen kirjanpito sitten niin kuin menee. Ja niin kuin mä aikaisemmin jo totesin, niin tässä kurssissa me keskitytään tietenkin tähän kahdenkertaiseen kirjanpitoon. Mutta mä näytän nyt myöskin ne erot, koska ehkä sitä kautta oppii myös tämän kirjaustekniikan paremmin, kun ymmärtää, mitä tuo yhdenkertainen kirjanpito on. Ensinnäkin liiketapahtumat kirjataan siis kirjanpidon tileille. Eli liiketapahtumat, niitä, mitä siellä yrityksessä tapahtuu ja mihin käytetään rahaa, missä liikkuu rahaa, niin niitä kutsuttiin siis liiketapahtumiksi. Ja nämä rahan kulkeminen täällä eri yrityksen liiketapahtumissa, niin ne kirjataan aina tavallaan sen nimisille tilille, että ne kuvaa sitä liiketapahtumaa. Eli esimerkiksi niin, että kun mä myyn tuotteita, niin se myyntisumma kirjataan myynnit nimiselle tilille, joka on sitä liikevaihtoa. Ja niin kuin tuossa aikaisemmassa videossa kerroinkin siinä ensimmäisellä oppitunnilla, että meillä on tämä kirjanpitoasetus, missä on se esimerkiksi tuloslaskelma, niin siellä tuloslaskelmassa on valmiina jo tämmöisessä standardina niin myynnit, sen niminen tili. Ja tilikartoissa on aina tämmöinen perustili olemassa kuin myynnit. Tai sitten jos me esimerkiksi ostetaan tavaraa, joka on tarkoitettu siellä liikkeessä myytäväksi eteenpäin, vaikka niin, että myydään teepaitoja, nyt me on ostettu alihankkijalta teepaitoja ja myydään niitä eteenpäin, niin se teepaitaostot kirjataan tietenkin ostotilille. Eli aina semmoiselle tilille, mikä kuvaa sitä liiketapahtumaa. Ja me palataan tähän tilien nimeämiseen ja tilien perustamiseen tuossa myöhemmin. Tarkoituksena on, että tilikartassa olisi aina sen nimisiä tilejä, kun sen yrityksen liiketapahtumat on, että sitä olisi helpompi tulkita. No joo. Sitten yhdenkertainen kirjanpito. Eli tämä yhdenkertainen kirjanpito oli se, että tapahtumat kirjataan vain yhdelle tilille. Eli toisin sanoen seurataan vain tuloja ja menoja, mutta ei tiedetä, että tavallaan mistä se tulo on tullut tai mihin se raha on käytetty, eli mikä se meno on ollut. Eli yhdenkertaisessa kirjanpidossa seurataan vain tuloja ja menoja. Ja tämä on siis mahdollista toiminimiyrittäjälle, eli sille ammatti- ja elinkeinoharjoittajalle, jonka taseen loppusumma on 100 000 tai alle, liikevaihto 200 000 tai alle, tai kolme työntekijää tai alle kolme työntekijää. Eli tämmöiselle toiminimiyrittäjälle tämä yhdenkertainen kirjanpito on ihan lain mukaan sallittua. Mutta sitten esimerkiksi osakeyhtiöille on osakeyhtiön yhtiömuodon mukaisesti ja yhtiölainsäädännön mukaisesti on tätä kahdenkertaista kirjanpitoa tehtävä. Eli siinä seurataan kahta asiaa, eli mihin se raha on käytetty ja mistä se on saatu. Eli liiketapahtumat aina kahdelle eri tilille. No niin. Eli katsotaanpas esimerkki. Eli yhdenkertainen kirjanpito ja esimerkkinä, että asiakas maksaa kahvin kahvilaan. Ja se kahvi on maksanut 2 €. Ja nyt tämä kahvilan toiminimiyrittäjä pitää yhdenkertaista kirjanpitoa, niin hän kirjaa vaan tulona myyty kahvia 2 €. Eikä mitään muuta. Seuraavaa, että on tullut rahaa. Tai jos olisi maksettu ostettu tukusta kahvitarvikkeita, niin ostettu tukusta kahvitarvikkeita ja sitten menopuolelle tänne olisi kirjoittu, että mitä se euromäärä on. Eli seurataan vaan, että miten sitä rahaa käytetään. Teillä siellä kirjassa, jonka mä olen teille lähettänyt tähän kurssiin liittyen, niin on tämmöinen yhdenkertaisen kirjanpidon tehtävä, ja ei huolta, jos et ole vielä ehtinyt saamaan tätä kirjaa ja kuuntelet jo näitä oppitunteja, niin tässä materiaalissa on juuri tämä kyseinen tehtävä, ja voit sen vaikka sitten siihen tähänkin täytellä. Mutta mä nyt hyppään Exceliin tästä ja täyttelen siellä tämän tehtävän 2.1. Noin. Eli yhdenkertaisen kirjanpidon harjoitus, eli tuloja ja menoja seurataan.
Ja tämä voisi olla nyt kassa- tai pankkitili. Ei sillä ole nyt merkitystä, kun sitä rahaa vaan seurataan, onko sitä tullut vai mennyt. Eli kauden alussa on siis jäänyt rahaa kassaan tai pankkitilille 180 euroa, niin silloin se on täällä debet- eli tulopuolella. Sitten kerrotaan täällä, että on myyty tavaroita 620 eurolla, eli myyty, eikö niin? Eli saatu tuloja 620. Maksetaan syyskuun vuokraa, eli maksetaan, eikö niin, meiltä lähtee rahaa, eli 115 tänne menopuolelle. Maksetaan Superkauppa Oy:n lasku 600 euroa, eli taas maksetaan, eli meiltä lähtee rahaa, niin se tulee silloin tänne menopuolelle. Sitten me saadaan Merja Mäkiseltä meidän asiakkaalta maksu, kun hänelle on lähetetty lasku, niin tämä maksu 140 euroa, eli silloinhan meille tulee tuloja 140 euroa. Sitten kerrotaan, että on maksettu sähkölasku, siitä on maksettu 40 euroa, eli menoa on 40 euroa. Nostetaan lainaa, eli saadaan lainaraha tilille, niin sinne tulee 1500. Sitten me on ostettu kalustoa, eli ilmeisesti on nostettu sen takia lainaa, että on tarvittu jotain uutta kalustoa. Eli kalustoa kun ostetaan, niin sehän on meno, eli silloin tänne menopuolelle raha on lähtenyt. Sitten ostetaan vielä tavaroita tukusta 100 eurolla, niin raha on lähtenyt se 100 euroa. Ja sitten ihan kun on sen kauden nämä kirjaukset tehty, niin sitten lasketaan, että no paljonko sitä rahaa sitten kaiken kaikkiaan jäi. Eli tänne sitten tulee tuo erotus, kun tulo on näyttänyt 2440 ollut 2440 euroa ja menoja 2055 euroa, niin mikä noiden erotus on, niin se on se, kuinka paljon sitä rahaa on sitten jäänyt, eli 385 euroa, ja näin nämä molemmat puolet menee sitten tasan. Eli tämä on yhdenkertainen kirjanpito. Ja nyt sitten seuraavaksi me katsotaan sitten esimerkkiä siitä, että mitä se kahdenkertainen kirjanpito on. Eli tuossa äskeisessä, kun mä näytin, että asiakas maksaa kahvin kahvilaan, niin me kirjattiin vaan se tulo, eli kassaan tuli 2 euroa. Mutta tässä kahdenkertaisessa kirjanpidossa me kirjataan se vielä myynniksi, eli kahdelle eri nimiselle tilille, jotta me pystytään seuraamaan myös sitä, mistä se raha on tullut. Eli kassaan on tullut rahaa ja myynnit on lisääntynyt. Eli kirjanpidon idea on se, että kun me kahdenkertaisessa kirjanpidossa kirjataan kahdelle eri tilille, niin toinen vienti on aina debet-vienti ja toinen vienti on aina kredit-vienti. Ja silloin kun se esitetään tällaisilla tiliristikoilla, eli tämmöisillä tiliristikoilla, nämä on hyvä niin kuin pitää mielessä nämä tiliristikot, koska niillä pystyy aina hyvin hahmottamaan sen, että okei, että kummalle puolelle tämä menee, tämä kirjaus. Niin tässäkin niin kuin kassaan on tullut 2 euroa, niin se on tietenkin debet-kirjaus. Ja sitten vastakirjaus, sille pitää mennä kredittiin, ja kun se vastatili on myynnit, eli myynti on ollut se tapahtuma, mistä se raha on tullut, niin sitten se on täällä kredit-puolella. Eli nyt me seuraavaksi sitten katsotaan esimerkki tästä kahdenkertaisesta kirjanpidosta. Eli tämä löytyy myöskin sieltä kirjasta tehtävä 2.2. Ja jos ei teillä ole sitä kirjaa vielä, niin sen saa tästä pystyy sen täyttämään. Eli kun teillä on tämä materiaali siellä verkkokurssilla PDF-nä, niin te voitte vaikka siihen ihan kirjata sen. Tai sitten jos teillä on se kirja, niin voitte sinne kirjan sivuille tehdä tämän. Ja nyt mä jaan taas tämän Excelin täältä, noin. Ja nyt me mennään tähän kahdenkertaisen kirjanpidon harjoitukseen. Ja kun mä sanoin, että tuosta yhdenkertaisen kirjanpidon harjoituksesta on niinku se hyöty, että oppii niinku miettimään, että jos mulla on rahatili, niin kummalle puolelle rahatili ja se summa kirjataan, niin siitä tietää, että mikä se vastakirjaustili on, että kummalle puolelle siellä kirjataan. Niin katsotaanpas, onnistuuko tämä. Eli täällä on, että ostetaan tavaroita myytäväksi 2000 euroa. Eli ostetaan, eikö niin? Jos me ostetaan jotain,
ja maksetaan, niin silloinhan on selvää, että rahaa kuluu, eikö niin? Eli silloinhan se oli täällä kreditpuolella. Ja koska se tuli tänne kreditpuolelle, ja mietitään, että mikä tapahtuma, eli täällä oli ostettu tavaraa myytäväksi, eli silloin se liiketapahtumaa kuvaava tili on osto, niin silloin kun se on täällä rahatilin kreditissä, niin silloin sen on pakko tulla tänne ostojen debettiin. Eli tässä tapahtui nyt tämä kahdelle tilille kirjaus. Toisen tilin kredittiin ja toisen tilin debettiin. No niin. Sitten mennään eteenpäin. Sitten kerrotaan taas, että maksetaan palkkoja. Eikö niin? Jos me maksetaan jotain, niin silloin rahaa kuluu. Ja mitä me on maksettu? Palkkoja. Niin kirjanpidossa palkkojen maksuja seurataan palkat tai palkkameno nimisillä tileillä. Eli se on ihan standardi tilikartassakin tämän niminen tili. Eli ensin mä kirjaan tänne, että kredittiin lähti siis rahaa. Ja koska se oli täällä pankkitilin kreditissä, niin sen takia tämä seurattava meno on täällä debet-puolella. No niin. No sittenpä täällä sanotaan, että myydään tavaroita käteiselle 500 euroa. Eli jos me myydään, niin eikö niin, me saadaan se raha. Eli se tulee meidän pankkitilille tai kassaan. Eli siitä me tiedetään, että se rahatilin kirjaus on debet-puolelle, jolloin missä seurattiin niitä myyntejä, niitä seurataan siis myynnitilillä, niin nyt me tiedetään jo, että se on siis myyntitilin kreditissä. Eli kun tämä rahatilin täytyy tulla debettiin, kun se on siis se, että sinne tuli sitä rahaa, niin silloin se vastakirjaus, missä tätä seurataan, että mistä sitä rahaa tuli, minkälaisesta liiketapahtumasta se syntyi sitä rahaa, niin se tapahtui myynneistä, niin se myynnitili on kreditissä. No sitten kerrotaan, että maksetaan myymällä vuokraa. Eli hyvin tyypillinen liiketapahtuma tämäkin yritykselle. Eli varmasti jokainen yritys toimii jossain tiloissa, joko vuokratiloissa tai omissa tiloissa, ja tässä tapauksessa vuokratilassa ilmeisesti, niin aina jo maksetaan silloin vuokraa. Ja nyt me ymmärretään jo se, että jos maksetaan jotain, niin silloin tietenkin meidän pankkitililtä lähtee rahaa, eli se on kreditkirjaus. Ja silloin tuo, missä seurataan tätä liiketapahtumaa, eli vuokran maksua, vuokraan on käytetty tämä rahaa, niin se on vuokrat tai vuokramenotili, riippuen vähän tilikartasta. Mutta tämä niminen ihan jokaisessa tilikartassa löytyy yritysten tilikartoissa tämän niminen tili. Eli se oli debetissä tuolla. No sitten täällä lukee, että ostetaan toimistotarvikkeita. Ja jos me ostetaan jotain, niin me heti tiedetään, että me on käytetty rahaa. Eli meidän pankkitili on sieltä lähtee, se on miinusmerkkinen, eli kredittiin. Ja mitä me on ostettu? Niin nyt tätä seurataankin esimerkiksi toimistotarvikkeet menotilille. Sen niminen kirjanpidon tili on kanssa jokaisessa standarditilikartassa, koska varmasti jokaisessa yritystoiminnassa tarvitaan jotain toimistotarvikkeita, niin sen takia on aika tyypillistä, että yrityksissä on tämän niminen tili. Ja kun se tulee kerran tänne pankkitilin kredittiin, niin silloin se on pakko mennä tuon toimistotarvikemenot nimisen tilin debettiin. No sitten kerrotaan, että nostetaan pankista lainaa. Eli nostetaan lainaa, niin silloinhan se lainasumma tulee meidän pankkitilille. Noin, ja se on 10 000 euroa. Ja mitä on tehty? Lainaa, eikö niin? On nostettu lainaa. Niin tätä seurataan lainat-nimisellä tilillä. Ja kirjanpidossa on standarditilikartasta löytyy rahoituslaina, rahalaina, löytyy eri nimisiä lainatilejä, ja niistä sitten opitte kyllä katsomaan, että mikä se lainatilin nimi on. Eli tämäkin, jos on pankista ostettu, niin puhutaan, että se on rahoituslaina. Ja nyt mä laitan sen, mulla on täällä tämmöinen tili kuin lainat, ja sinne kreditti. Eli kun se lainasumma tulee ihan varmuudella jokaisen pankkitilille, vaikka sen sitten sieltä heti käyttäisikin johonkin
mitä varten sitä lainaa on otettu, niin ensin se kyllä käväsee ainakin siellä pankkitilillä. Ja sen takia se vastakirjaus, kun se tulee debettiin täällä pankkitilin tili, niin silloin se lainatili tulee kredittiin. No sitten, maksetaan mainosilmoituksessa, eli on markkinoitu. Ja jos me maksetaan jotain, niin siitä me ensinnäkin tiedetään, että silloin varmasti lähtenyt rahaa, eli se on silloin sinne pankkitilin kreditpuolelle, niin silloin se vastatilikirjaus pitää olla debet-puolella. Ja missä seurataan sitten tällaisia markkinointimenoja, niin varmastikin sen tilin nimi on joku markkinointimenot tai niin kuin tähän on nyt laitettu mainosmenot. Eli jokaisessa standarditilikartassa löytyy ihan varmasti tätä liiketapahtumaa kuvaava tili. Ja sinne se tuli nyt debetti. No sitten vielä myydään tavaroita. Eli jos me myydään jotain, niin eikö niin? Tännehän se pankkitilille se summa tulee. Ja tätä myyntiä seurattiin siellä myynnit-nimisellä tilillä. Ja koska se täällä tuli pankkitilin debettiin, niin sen on mentävä silloin myynnit-tilin kredittiin. Sitten täällä vielä saadaan vuokratuloja 600 €. Eli tulee tuloja. Ja kun se tulee tänne meidän pankkitilin debettiin, niin tätä liiketapahtumaa, mistä se tulo on tullut, se on ollut vuokratulo, niin sitä voidaan seurata esimerkiksi vuokratulotilillä. Tai sitten se voisi olla muut tulot. Eli vähän riippuen yrityksen, niin kuin, mikä sen niin kuin se perus business on, mutta jos näillä on joka kuukausi tämmöinen, niin ehkä he haluaa seurata sitä tämän nimisellä tilillä. Ja tätä tarkoitetaan, että viennit menee tasaan. Eli vienti menee kirjanpidossa tasaan aina silloin, kun sille löytyy toi vastatili ja toinen tili on kreditti ja toinen debetti. Silloin tämä vienti menee tasaan. Sitä tarkoitetaan. Eli kun mä varmasti tuolla jatkossa tuun käyttämään, että meneekö vienti tasaan, niin se tarkoittaa tätä, että on summa debet ja kredit puolella. Eli toisen tilin debetissä ja toisen tilin kreditissä. Ja aika helposti tätä kirjanpitoa pystyy sillä lailla tätä kirjausta miettimään, että kun aina mietit, että missä se raha kulkee, ja vaikka ensin kirjaat sen tilin kredit tai debet puoleen, että miten se, onko sitä rahaa tullut vai onko sitä rahaa lähtenyt, ja sitten mietit, että mikä tämä tapahtuma oli, onko se osto, onko maksettu palkkoja, onko myyty tavaroita, niin siitä sä tiedät vähän, että minkä nimiselle tilille, mikä se toisen tilin nimi on. Ja sitten kun sä oot saanut sen, että mille puolelle se raha tulee täällä rahatilillä, niin silloin sä tiedät, että no, sit se ton tilin kredittiin tai debettiin menee. Ja aina on tärkeää, että vienti menee tasaan. Ja myöskin kun meillä tulee tuossa se kirjanpito-ohjelma, niin myöskin siellä sitten niin pitää se vienti mennä aina tasaan, eli se kirjanpito-ohjelma aina, sinne tulee semmoinen virhemerkintä, on se mikä tahansa kirjanpito-ohjelma, niin tulee aina tämmöinen saldoerotus tai joku mikä, minkäkin ohjelma, mutta ne ei yleensä, jotkut ohjelmat ei edes päästä eteenpäin, ellei tämä yksi vienti mene tasaan. Eli aina viennit pitää mennä kirjanpidossa tasaan. Eli aina pitää löytyä sama summa debet ja kredit puolelle aina tästä yksittäisestä tapahtumasta. Nyt ei muuta kuin toivon, että jatkatte tätä harjoittelua. Eli mulla on siellä kirjassa on lisää näitä vastaavia tätä kahdenkertaisen kirjanpidon harjoittelua, niin tehkää niitä tehtäviä siitä kirjasta, ja siellä on oikeat vastaukset siellä verkkokurssilla, niin tarkistakaa, eli jos tämä ei vielä ihan avautunut, tämä mun logiikka tälle, niin sitten kannattaa harjoitella sitä. Mutta tämä on oikeastaan se kirjanpidon kirjausten ydin, ja tämän päälle sitten kirjanpitäjän pitää osata näitä lainsäädäntöä ja verotusta ja näin poispäin. Eli siinä maailmassa me tässä tullaan pyörimään. Mutta nyt ensi alkuun
harjoittelette tätä kahdenkertaista kirjanpitoa sieltä kirjasta ja sitten siirrytte seuraavaan oppituntiin.